Saarin erikoislähetyksiin. Meillä on tänään esittelyssä kitaristimestari, maaginen taikuri, arkku. Tuo virtuosimainen velho vaikuttaa tänä päivänä maineikkaassa Rimbaud-orkesterissa. Me voisimme esitellä hänen kitaroitaan, mutta meillä ei ole aikaa siihen. Arkku on kuitenkin jättänyt sellaisen jäljen suomalaiseen populäärimusiikkiin, että sitä on vaikea pyyhkiä pois. Ja näin tuo hurjapäinen kitaroiden kuningas antaa soundin säpsäyttää. Oliko kanavapäälliköllä jotain? Sinne päin! Tämänkertaisessa Musabasaarissa pääsemme kenen tahansa kadehtimaan kyytiin, kun kuskin paikalle istuutuu itseoikeutetusti rytmimestari Tommy Rolex. Tuo väsymätön ja kellon tarkka, aina kesäajassa soittava, sensaatiomaiseen suosion nousseen Rimbaud TV-orkesterin patteristi jaksaa aina vaan uudelleen ja uudelleen ällistyttää meidät tavalliset murtomaahiihtäjät painovoimaa uhmaavilla rytmisillä ratkaisuillaan sekä maagisen populäärisillä pajavasara-perkussioillaan. Kapeus ja kalteruus ei kannusta, mutta toden totta, Tomin taputellessa rampakin nuortuu. Ja niin he elivät elämänsä onnellisena loppuun saakka. Sinne päin! Tervetuloa jälleen Musabasaarin pariin. Tällä kerralla vieraaksi on onnistuttu kalastamaan oikein Aimo Vonkale. Nimittäin tarunhohtoisen Rimbaud TV-orkesterin patruuna Repe Nurmi. Tuo mittaamattoman laajalla skaalalla operoiva taituri on ehtinyt matkan varrella taikoa monenlaista runonlausuntaa ja amsterdamilaista maustekakkua. Repen ura alkoi jo aikoinaan länsirinteen jylhissä maisemissa Melrose-nimisessä jo unohdetussa koulupoikabändissä. Ja siitäkin huolimatta, että lehdistö on yrittänyt leimata häntä jonkinmoiseksi pillipiipariksi, on Repe aina noussut välillä rajujenkin kokemusten keskeltä, esimerkiksi populäärisen gospelmusiikin kautta. On yksinäinen piruparka, yössä huudan apua Jumalaa. Oli miten oli. Repe on täällä tänään. Repe on tullut jäädäkseen. Ei ole Repen soittanutta. Repe billi kun on raisikin rules ok. Näin. Tänään on Musabasaarin henkilökuvassa megalomäänisen Rimbaud-kvartetin taustatyöntekijä, eli basisti Miki Viinivaara. Kiistelyn Uudenmaan alueella varttuneen veijarin yhteydessä on kohdallaan sanota enemmän intoa kuin taitoa. Paljon enemmän. Muiden sukulaisten vielä pyydystäessä pakenevaa pensasta verkkoihinsa on sankarinsa Krisse Häkkisen passukiemurat jo tuolla huolettomalla viikarilla mielessään. Ja vaikka hurja tempo on taattu erityisen atomipolttoaineen turvin, on suvilaitumillakin välistä maagisen mukava hengähtää ja ihan vain
rauhoittua. Mitä vielä, kun villi viidakkorytmi on saanut otteen ihmislapsesta, on siitä epidemiasta harva enää ravistautunut entuuteensa. Kun taasen jokaisen pikkubasistin suosikkijuomahan on arvatenkin karhulimonaadi. Välillä voi olla hyvä kasvaa vähän vinoon. Sitä saattaa päätyä pumppaamaan peisiä tai sinne päin. Tää menee tänään näin.